Mä oon täällä. Toki mä tarttisin vähän toisenlaisen aseen. Aika vaihtaa se. Tänne downaa. Tonne. Kyllä. Niin. Strider. No joo. Paha noi talojen katoot kyllä tuolla. Ai vittu, tänne tuli jo. Täältä mun luolta jostain. En vittu, kun tuli se vitu airi tähän. Potti tuli tuolta ja... Mä huomasin joo. Ja sit... Istun katto. On sulla pessut siinä joo. Oli joo. Buy us back, guys. No, you don't have any more that... Joo. Teikätte... Vittu on. Okay, well, check if I can buy you back. Ei niin. No, don't push that. Buy station. Play smart. There's coming roof. You're in the last two. Now finish this. You're clear. Enemy hunters were eliminated. Tää lähtee yrittää se. Jos siinä on fiksu spotti, niin sitten, mut se pelaa fiksusti, kun se menee heti tonne laijalle ja sieltä koittaa vaan. Kyllä. Mikä sillä on toinen ase? Niin toi high roller. Kyllä. Nice. Thanks mate. Oh shit. Tohon loadille. Oi, tässä on äijä meidän loadilla. Älä tuu. Niin, ei kerkesi jo tulla. Mä yritin sillä, että mä slaidasin vaan mun ruumille, otin yhden AR:n siitä ja lähdin slaidailemaan, mutta ei auttanut. Joo. Anna tavan. Mä tuun vaan tänne toiselle puolelle. Oh, position. Ai vittu. It's okay. Right. Cover you forever. Head to the safe zone. Ostakaa muut, joo. Yes. Enemy airstrike in the area. Airi. Yksi ihan kräkki. Two down. One crack here. Where? I'm so fucking bad. Sorry guys. Oh my goddamn six. Nice.